Allan Lindberg, kiva kun pääsit kanssani lennolle kuumailmapallolla. Joo, kiitos. Kaikessa sitä itsensä löytää. Että toivottavasti nyt pysyttäisiin se aikaa, kun ollaan täällä pallossa, niin ilmassa. Pelottaako? Kyllä vähän jännittää, kieltämättä. Sä oot toiminut Vantaan One Way-seurakunnan pastorina oman toimesi ohessa. Mitkä askeleet vei tähän tehtävään? Joo, lyhyesti jos kerro, että 1987 tulin aika nuorena kaverina, mä olin 19 vuotta täyttänyt, tulin uskoon. Toki pitkä aikaa olin herätyksessä ja hengelliset asiat tuli tuttuja, suvussa paljon uskovia, mutta elämä oli aika sille nuoresta iästä huolimatta, niin aika vihan täyteinen ja aika rikkinäistä ja myös niin ruumissa oli paljon vammoja, oli erilaisiin tilanteeseen joutunut, että henkikin oli tosi lähellä mennä ja ne puhuttelis elämän lyhyys ja ei voinut nuoruuteen turvata. Ja onneksi sain avata sydämeni Jeesukselle ja se oli radikaali muutos, elämä muuttui. Ja mä olen monesti sanonut, että en ole toipunut vieläkään siitä, että edelleen olen hämmästyksissä siitä, että mitä tapahtui. Että se oli voimakas kokemus mulle se että kun uskoon sain tulla ja elämä oli silleen niin kuin selkeä, että mä haluan elää Jumalan johdossa ja tahdossa ja Raamattu tuli hyvin rakkaaksi ja semmoinen sisäinen halu heti, että tästä pitää kertoa, että mä haluan julistaa Jumalan sanaa ja mulla on suoveri semmoinen kuin Kyösti Florini ja Kyösti joskus kävi sit siskon kanssa meillä siellä vielä kun en ollut uskossa, niin mä aina ihailin jo silloin niin kuin Kyöstiäkin, että voi että kun joskus itse saisi olla tuolla asialla. Että ne oli niin kuin niin tuttuja nämä asiat, mutta silti en ollut vielä henkilökohtaista ratkaisua tehnyt. Ja sieltä lähti kuule sitten kasvu ja eteenpäin mennyt. Heti halusin Raamattukouluun ja meninkin siis sitten Katinalan helluntaiherätyksen syyskurssille. Ja totta kai liityin seurakuntaan ja kasteelle menin 20 päivän päästä. Mä soin semmoinen kuin Esa Vainiopää, niin hänelle soitti sitten useammin kerran kusko olin tullut heti seuraavana päivänä, että milloin pääsee kasteelle, että mä haluan heti niin kuin mahdollisesti, niin saattanut vartua vähän aikaa, että saadaan vähän muitakin siihen. 20 päivää meni siinä, sitten 30. päivä tammikuuta sitten pääsin kasteelle ja se oli myös upea juttu. Ja seurakunta-asiat aina on mulle niin kuin ollut selkeitä ja jotenkin ihmettelenkin usko, että miten ne niin kuin avautui niin kuin ja tuli tärkeäksi ja koin heti Jumalan valtakunnan työn kutsua. Mutta sillä tavalla 95 sitten siunattiin mut evankelistaksi ja vanhimmistossa aloin palvelemaan sitten pienessä helluntaiseurakunnassa siellä Pohjanmaalla. Ja mun tähtäin oli, että mä jonain päivänä sitten menen pastoriksi johonkin seurakuntaan. Mutta Herra avasi toisen oven mulle sitten, että vuonna 1998 niin rupesi avautumaan niin kuin tämmöinen järjestömaailma. Koska se halu mulle tuli heti, että mä haluan auttaa ihmisiä ja haluan auttaa nuoria niin suhteessa koulutukseen ja työelämään ja siihen elämään niin kuin kokonaisvaltaisesti. Ja tietenkin myös hengellisissä asioissa, mutta niin kuin myös niin kuin kokonaisvaltaisesti. Ja sitten 2000 vuonna perustin sitten semmoisen oman järjestön kuin Pohjois-Suomen Romanit ry. Ja aloitin siinä sitten työskentelemään ihmisten kanssa. Sitten oli semmoinen raha-automaattiyhdistys, mikä se nyt siihen aikaan oli, nykyinen STEA, niin silloin haettiin hanketta romaninuoret kouluun, ammattiin ja töihin. Ja mä aloin peruskouluja kiertämään sitten ja romanivanhempia. Mutta sen ohella sitten koko ajan seurakunnassa palvelin ja kiertelin seurakuntia sitten siellä Pohjanmaalla. Mikä sitten oli askel tähän One Way-työhön? Joo, se on mielenkiintoinen, että tosiaan mä helluntaiherätyksen keskellä olin sen 25 vuotta, ja sitten me muutettiin sieltä Sievi-Ylivieskan sektorilta niin sitten perheineen Ouluun, ja siellä liityin sitten Oulun vapaaseurakuntaan, ja sieltä sitten
saatiin työkutsu tänne Helsingin seutulle sitten Suomen romanifoorumiin toiminnanjohtajaksi ja vaimo myös palvelee sitten samassa järjestössä, niin ja sitten tietenkin luonnollisesti täällä liityin sitten vapaaseurakuntaan ja olinkin Hyvinkään vapaaseurakunnasta. Mut sitten muutettiin Laukkalaan, kun mä asuttiin ensin Röykässä omakotitalossa ja sitten muutettiin sitten tuohon Laukkalaan. Ja jotenkin koin, mä oon aina kuunnellut Van Veen opetuksia ja täytyy sanoa, että aika paljon Tapani opetuksia kuunnellut vuosien saatossa ja kokenut sen hyvänä ja semmoisella niin raamatullisena ja terveenä ja semmoisena rikkautena itseänsäkin. Mä oon saanut tosi paljon ja sitten kuulin, että tuossa Vantaalla sitten on ehin siinä lähistöllä, että missä olisi Vanveen niin kuin näitä seuraamat. Joskus kävin täällä Helsingin päässäkin, mutta sitten Tuomokseen mä jossain tutustuin ja kävin siellä muutamia kertoja ja alan kokemaan sitä, että et jotenkin sisäistä kutsua semmoista, lähden siihen toimintaan mukaan ja liityinkin. Sitten vuosi sitten niin Vantaan Vanvei, se tuli vanhimmisto sitten sitten veljet soitti mulle sitten ja kysyi, että olisinko valmis. Ja se oli aika yllättävä homma ja mä sanoin Tuomokselle sitten, että no mä rukoilen pari päivää, että katsotaan. Mutta kun Jumala oli mulle selkeästi puhunut, että mulla on niin kuin paikka siinä ja mä haluan antaa oman panokseni siihen ja mä koin se, että tällä tavalla. Niin sitten mä mietin, kun Tuomoksen Slovertin puhuin, että mitä ihmettä, että jos mä kerran koen, että Jumala on mulle etukäteen sitä puhunut ja nyt kun mut kutsutaan vielä siihen, niin miksi mä lähden niinku miettimään? Mä soitin takaisin tai panin mä tekstiviesti, että hei, että joo, että mä otan sen vastaan. Ja sillä tiellä sitten ollaan. Joo, sillä tiellä ollaan sitten. Että. Millainen on tuo Vantaan Vanveeseurakunta tänään? Kerropa vähän ihmisille. No se on erittäin elävä ja semmoinen, että jotenkin mä niin kuin iloinen siitä, että se on tosi paljon aktiivisia ihmisiä ja semmoinen palo ja halu palvella ja evankelioi ja meillähän ei ole omia tiloja, muuta kuin se pysäkki sitten siellä Martinlaakson asemalla. Mutta me kokoonnutaan siellä ruotsinkielisessä Martinlaakson koulussa, joka sunnuntai sitten. Että erittäin palava ja semmoinen innokas porukka, joka haluaa eteenpäin mennä. Ja mua on niin kuin ilahduttanut semmoinen vapaaehtoisuus ja semmoinen innokkuus ja halukkuus ja idearikkaita, että siellä koko ajan tulee kaiken näköisiä ideoita ja ajatuksia. Ja hienosti on niin kuin balanssi, että siellä on vahvasti halutaan lapsityötä tehdä ja halutaan niin kuin opetusta saada. Ja nyt meillä on, että me halutaan niin kuin rukouskokouksia, että me aloitetaan nyt sitten tänä perjantaina sitten pysäkillä. Että se on aika vähän, mikä tämä toivon pysäkki on. Okei, joo, mä kerron, että se on vähän pienempi se tila, että toivon pysäkkiäkin on hieno juttu, että mä oon siinä muutamia kertoja ollut ja käynyt ja me oltiin sitten vaimon kanssa yksi lauantai ihan otettiin vastuuta. Halusin tutustua siihen, että miltä tuntuu olla siellä. Paistettiin lettuja ja otettiin ihmisiä vastaan. Se on semmoinen, se on kirjaimellisesti toivon pysäkki, että sinne tulee uupuneita ihmisiä ja ihmisiä, jotka haluaa rukousta. Että kun mäkin siellä olin, niin nuori tyttö tulee, että täällä on kiire junaa, mutta voitko rukoilla äkkiä mun puolesta? Mä sanoin, että ei mitään, rukoilla että siellä kohdataan ihmisiä ja siinäkin on hyvä niin kuin rinki, tiimi, aktiivisia ihmisiä, jotka siellä ottaa vastuuta ja toimii tosi hyvin. Että siellä halutaan kohdata ihmisiä ja huomaa, että ne, jotka siellä on ollut nyt useamman vuoden, niillä on valtava tuttava piiri. Ja sieltä aina sitten toivon pysäkiltä tulee porukkaa, rohkenee tulla ihan meidän tilaisuuteen, se sunnuntaikin. Että melkein joka kerta on joku. Se on vapaaehtoisvoimin toimiva. Se on ihan vapaaehtoisvoimin, joo, kyllä, kyllä. Ihmisiä on tullut uskoon ja se on mun mielestä meille yksi todella tärkeä haaste kaikille seurakunnille Suomessa, että meillä syntyy sitä kosketuspintaa ulkopuolella oleviin ihmisiin, kyllä. Koska ilman sitä me ei pystytä heitä auttamaan. Se on ihan totta. Ja mä tykkään siitä just, että monesti jos on niin kuin rukousuone, että me keskitytään sinne rukousuoneen sisälle ja monesti vaan me uskovat. Mutta tuommoinen, että ollaan tavallaan ihmisten keskellä, ihmisten tavoiteltavista. Ja on semmoinen matala kynnys tulla sinne juomaan kahvia, niin
Se on kyllä mainio. Niin kuin varveiläisyyttä ihan alkuperäisessä muodossaan. Kyllä, kyllä. Sitten lähdettiin liikkeelle, että ei tässä tule mitään, jos me istutaan vain kirkossa ja seinän toisella puolella on maailma, että meidän täytyy lähteä heidän luokseen ja siitä alkoi sitten perjantai Kristukselle työ ja koko Vanvei mission. Tosi hieno. Miltä tulevaisuus näyttää Vantaalla? Siis hyvältä. Mä usko Jumalan johdatukseen ja siihen, että Jumala kutsuu ja asettaa ja valtuuttaa ja kohtaamaan ihmisiä, pitää evankeliumia, toivon sanomaa yllä. Ja mä ajattelen, että tänä päivänä varsinkin kun ihmiset on taakoitettuja ja monet etsii ja kyselee elämänsä tarkoitusta ja on varmaan tämä korona ja kaikki sodat, kyllähän ne niin kuin, on pysäyttänyt varmaan ihmisiä, että mikä oikeastaan elämässä kaikkein tärkeintä on. Ja kyllä mä luotan että, ja uskon siihen, että Vantaalla on hyviä. Vielä kun me tullaan, Jumala johdattaa meille oman paikan, että pystytään olemaan vielä enemmän näkyvillä ja paikalla, että ihmiset löytää paremmin. Niin. Se varmaan tulee aikanaan. Millaisena näet koko Suomen hengellisen tilanteen? Kyllä mä uskon, että me ollaan tultu aikaa, jolloin ihmiset kaipaa totuutta ja vähän syvempää. Jos mä sanoisin tämmöistä hengellisellä niin kuin kielellä, ne kaanaan kielet, me tarvitaan leipää. Eli nyt ei enää tämmöistä sirkushuveja niin kaivata. Siis mä puhun niistä ihmisryhmästä, jotka on kyllästynyt kaikkeen siihen ja nähneet, että semmoinen niin kuin vouhutus niin kuin ei auta ja semmoinen niin kuin viihyke. Ja mä luulen, että hengellinen kenttä kaipaa nyt syvempää. Ja mä luulen, että kun seurakunnat herää ja me uskovat herätään ja siihen toivoo, että meillä on luottamus Jumalaan, niin mä luulen, että silloin me pystytään heijastamaan kaikkeen ja evankeliumaan kaikkein parhaiten. Koska me ollaan itse koetaan sitä, että Jumala on meidän apu ja turva. Niin sitten on hyvä niin kuin jakaa muillekin. Maailmantilanne on aika dramaattinen tällä hetkellä. Pelottaako sinua itseäsi tulevaisuus ja ydinsota? No oikeastaan ei. Että, niin kuin mä sanoin, että mulle niin kuin Jumalan sana on tosi tärkeä. Ja mä kiitän Jumalaa siitä, että on saanut armon uskoa siihen. Ja kun mä näen Raamatun historiat, Jumalan aikakausien Jumala, joka aina ja on lupauksiensa takana muuttumaton Jumala. Ja Jumalan hallussa ja niin kuin on kaikki. Ja että vaikka kuinka maailman meri pauhaa, niin Jumala valvoo. Jumala valvoo seurakuntaansa ja omiansa. Mutta on perusluottamus siihen, että totta kai aina välillä voi tulla semmoinen niin kuin tunne, että kun lukee uutisia ja että mihin tämä kaikki johtaa ja tuleeko ylisotaan. Mutta ei niin, että se saisi pelko jonkun otteen tai että se jotenkin rajoittaisi mun elämää tai lamauttaisi mun elämää. Että joka päivä on uusi armo ja se riittää mulle. Niin kauan tehdään työtä, kun on elämää. Kyllä, Joskus se loppu tulee. Se on ihan näin varmasti. On kirjoitettu, mutta vielä se ei ole käsillä ja meitä tarvitaan. Kyllä. Kyllä, näin mä uskon. Kiitos Allan, kun lähdet kanssani lennolle ja todella siunausta sulle kaikkeen siihen uudestamiseen arjessa ja Vanvei-seurakunnassa. Kiitos oikein paljon. Tänne oli mukava tulla. Kiitos. Kiitos.